Moi! Mä ajattelin tehdä vähän tämmönen vapaamman videon. Normaalisti mun videot on tosi skriptattuja. Mä oon tosi tarkkaan käsikirjoittanut, että mitä mä niillä videoilla sanon ja mitä asioita mä tuon esille. Mutta tää on ehkä vähän enemmän tämmöistä vapaan tajunnan virtaa, joten jos sallitte sen, niin mennään asiaan. Mä oon pitkään halunnut itse, ehkä lapsesta asti, jos se nyt tämmöisiä hulluja lapsenomaisia unelmia, ajatuksia otetaan laskuun, niin insinööriksi ja yrittäjäksi. Mä olen insinööri ja mä olen myös tällä hetkellä tietyllä tavalla myös yrittäjä. Ja mennään siihen insinöörijuttuun jollain toisena kertana. Mulla on siitä ehkä jotain asioita, mitä mä voin ihan mielelläni jakaa myös teidän kanssa. Mutta mä että mä teen tämän videon tästä, että mitä mä olen itse ajatellut tästä yrittäjyydestä ja felinä osana olemista feliä. Eli siis meidän yritystä elektronisen urheilun liiga Oytä. Ja tämähän on siis, että mä oon aina halunnut yrittäjäksi kokea, että minkälaista on ollut yrittää. Vaikka tietyllä tavalla mä ehkä on semmoinen turvallisuuden hakunen, niin kumminkin yrittäjyys on ehkä semmoinen asia, mikä on kiahtunut tosi paljon. Mun pappa on ollut yrittäjä, mun isä on ollut yrittäjä ja mä olen nyt ollut siis sivutoimisesti yrittäjänä. Ja miten tämä nyt lähti? Tietenkin mitä varmaan moni teistäkin on ehkä tehnyt on se, että on miettinyt tosi paljon, että mikä se yritysidea voisi olla. Haluaisin haluaisi yrittäjäksi, mutta ei ole semmoista selkeää kuvaa, että mitä haluaisi lähteä yrittäjäksi ja tekee. Sama oli myös mulla. Paljon oli ideoita, mitä kaikkea voisi tehdä, olla tekemättä ja ei niistä sitten ikinä mitään tullut. tuossa 2015 vuonna sitten mun kaveri Matin kanssa, muistan asuttiin tuo vielä tuossa Tampereen keskustassa, siis nykyisen vaimoni kanssa ja me Matin kanssa siellä mietittiin, että me perustetaan yritys. Ja itse asiassa me oltiin jo sitä mietitty monta kuukautta ja palloteltu eri vaihtoehtoja, kuten tämmöisiä mahtavia ideoita, kuten paljupojat ynnä muuta. Ja siinä jopa oli jo pientä suunnittelua, että miten me tämmöiseen paljubisnekseen lähdettäisiin. Mutta oikeastaan eihän paljon ollut semmoinen asia, mikä meitä kiinnostaisi tai mistä me oikeastaan tiedettäisiin yhtään mitään. Mutta ajatus oli ehkä enemmänkin se, että jos me jotain lähdetään tekemään, niin meistä voi tulla siinä hyviä. Että se on niinkään ehkä se, että mikä se idea on. Mutta me tullaan olemaan tosi hyviä, lähdetään me tekemään mitä tahansa. Mut yksi asia nyt, mistä tietenkin molemmat tykkäsi jo ihan muksusta asti, ja mitä ollaan myös yhdessä paljon harrastettu, niin on pelaaminen. Tietokonepelaaminen, myös konsolipelaaminenkin, mutta tämä mm. oli niinku se, mistä me tykätään, että hei, että voitaisiko me sitten ehkä niinku lähteä tämän ympärille kehittää jotain bisnestä. Tämä on kuitenkin jotain, mistä me tiedetään nyt jonkun verran. Ei nyt siis mitään, ei me ikinä olla oltu missään peleissä mitään erityisen hyviä, mutta tämä on jotain, mihin me ollaan käytetty tosi paljon aikaa, huomattavasti enemmän aikaa kuin johonkin paljui. Ja siitä se sitten lähti, että hei, lähdetään perustamaan elektronisen urheiluun liittyvä yritys, e-sportsia. Se oli suhteellisen tuoretta, ei siis uusi juttu silloin 2015, kun me tätä mietittiin, mutta ei se ollut läheskään sama juttu, mikä se on nyt 2023. No, me lähdettiin mietittiin sitä, että mikä se olisi. Meillä oli tämmöisiä hyviä ajatuksia, Frog League ynnä muita. No, lähinnä Matilta tuli tämmöisiä mahtavia ajatuksia. Ja Tämä nyt sitten kumminkin muodostaa, että hei, me, lähdetään, me perustetaan elektronisen urheilun yritys. Ja mikä se bisnesidea on? Me ei ehkä sitä niin selkeästi kirjoitettu niin ylös, mutta se on nyt tässä vuosien varrella on ehkä niin kuin muodostunut tämmöiseksi selkeäksi, että periaatteessa me tuotetaan sisältöä, johon me myydään mainoksia. Eli tietyllä tavalla mediayhtiö ei niinkään elektronisen urheilun yhtiö, vaan tämmöinen mediayhtiö. Toki tuotetaan sitten mahdollisesti tapahtumia ynnä muita, mutta periaatteessa siis tuotetaan sisältöä, jotta meidän yhteistyökumppanit saa tuotteilleensa brändillensä näkyvyyttä. Ja tämä oli niin kuin se, mitä nyt ei ehkä silloin 2015 ollut niin selkeä ajatus, mutta nyt se on. Ja mitä tästä sitten meiltä vaati? Se oli Mä ja Matti. Meillä nyt on rajallinen taito, osaaminen, aika, niin me tarvittiin sitten tiimi. Ja siinä me sitten rekrytoitiin tämmöisiä ihmisiä lähipiiristä, jopa vähän kauempaa kuin lähipiiristä. Meitä taisi olla silloin alkuun seitsemän, kahdeksan henkeä. Ja lähdettiin rakentamaan tätä, että mitä tämä vaatii, että voidaan tämä toteuttaa. Me tarvitaan kotisivut. Me tarvitaan joku järjestelmä, jolla me pyöritetään näitä liikoja ja turnauksia. Eli tämmöinen niin platformi, mitä nyt, mikä tämä onkaan turnausalusta, mitä nykyään esimerkiksi on Face It, Challenger Mode, Iäneen. Eli me tarvitaan tämmöinen. Ja koska meillä ei ollut ajatusta siinä kohtaa, että me lähdetään kellekään ulkopuoliselle, niin meidän piti rakentaa oma. Ja siihen me sitten saatiin yksi kaveri, joka sitä lähti rakentaa. Se siinä jäi kumminkin aika aikaisessa vaiheessa pois ja saatiin siihen toinen kaveri tilalle. Eli me tarvitaan teknistä osaamista. Me tarvitaan tosi paljon myös media, tämmöistä markkinointiosaamista. Siihen meille tuli useampikin kaveri. Sitten oli vähän niin kuin hallinto jäi mulle. Matti taas oli sitten tämmöinen enimmäkseen keskitty myyntiin ja sitten meillä oli myös tänne pelipuolelle pari tyyppiä. Eli tuli aika iso porukka siihen alkuun ja ensimmäiset pelit, mitä me lähdettiin sitten toteuttamaan, oli sitten CS ja HS. No, ne alkoi ihan hyvin, tuli tosi paljon oli kiinnostusta, saatiin hyvin pelaajia, meillä oli alkuun siihen lisenssimaksu, oliko se niin noin 5 euroa, sillä pääsi pelaan koko vuodeksi. Saatiin hyvin porukkaa ja porukkaa tuli, mutta siis nyt puhutaan kumminkin tuhansien eurojen liikevaihdosta ensimmäisinä vuosina. Ja okei, okay, me saatiin se CS liika siitä pystyyn, pyöritettiin sitä, pyöritettiin HS, HS eli Hearthstone, ja, se alku oli, se oli tosi stressaavaa. Me alku julkaistiin se kesällä, nämä liikat ynnä muut, ja se oli tosi tiukka, kun se järjestelmä ei toiminut. Tietenkin yksi henkilö oli rakentanut sen päivätöidensä ohessa, niin se oli siis todella hyvä, niin kuin huomioiden se, mitä siihen resurssoitiin, mitä oli mahdollisuus tehdä, mutta siis tosi paljon vaati duunia ynnä muuta ja se oli sitten niin kuin ehkä eka kompastus, iso kompastuskivi tässä nyt meidän pitkällä, pitkällä felinuralla. No siitä nyt selvittiin, ei ehdi nahoin, paljon tuli kyllä kolhuja, kolhuja siinä matkalla, mutta no päästiin firmana kumminkin eteenpäin. Siitä meille sitten tuli tota, Jukka-Pekka Vuorinen tuli mukaan yrityksiin eli SM-liigan entinen toimitusjohtaja. Se avasi meille yhteistyökumppaneille monia portteja, me saatiin esimerkiksi Olvi Veikkaus mukaan siihen. Nämä kaksi isoa yritystä, se sitten tietenkin kun on jo nimeäisiä takana yhteistyökumppaneina, saa sitten myös muita yhteistyökumppaneita. Puhutaan kumminkin siis aika pienistä summista, mutta tämmöinen kumminkin startup, jossa kaikki oli kumminkin osa-aikaisesti töissä. Eli me oltiin kumminkin kaikki päivätöissä tai koulussa, joten tämä ei ollut kenenkään niin leipätyä. No, siitä me lähdettiin sitten rakentaa. Rakennettiin nämä liikat HS, CS ja tällä hetkellä edelleen CS pyörii, HS jäi jossain kohtaa pois, kun ei se. Peli, peli ei ehkä ollut enää semmoinen, mitä kauhean moni pelaa tai oikeastaan katsoo. Eli tämähän on niinku se bisnesajatuksen isoin ydin, että ne katsojat, ne katsojat tuovat niinku enimmäkseen sen niinku lainausmerkeissä rahan katsomalla. Koska heille me niinku kumminkin markkinoidaan ja myydään yhteistyökumppaneiden tuotteita tai brändiä. Eli ei niinkään tarvita kauheata määrää pelaajia itsessään. No, me CS on sitten jatkanut ihan tähän päivään. Ja tässä nyt voi itse asiassa avata täältä ja muistin virkistykseksi tässä kun katso, että me ollaan niin palkintorahaa jaettu siitä 2015 vuodesta tähän vuoteen mennessä yli 220 000 euroa. Se on aika merkittävä summa, mutta tällä kun se jakaa monelle vuodelle, niin sitä ei ehkä itsekään ymmärrä. Meidän ensimmäinen liika oli on 2016 vuonna ja siitä palkintopotti oli 2000 euroa. Sitten seuraava liiga, 4000 euroa 2017 vuonna keväällä. Ja tämä oli niin kuin jo tuplattu. Eli kasvu oli suht ok. 4000 euroa e-sportsissa siihen aikaan. Ei se nyt ollut iso raha, mutta Suomen mittakaavassa niin se oli ihan ok. Sitten 2017 oltiin Also Expoilla siellä lavalla Tampere-talossa. Pidettiin siellä finaali ja siinä kohtaa voittajajoukkoille 12 500 euroa taisi olla isoin yksittäinen voittopotti joukkueelle, mitä oli siihen asti Suomessa jaettu. Ja tämä oli se, mitä me markkinointimielessä siinä kohtaa haettiinkin. Ja silloin siis koko liigan palkintopotti oli 15 000, josta voittaja sai 12,5 tarkoituksellisesti. Sitten mentiin 2018 vuoteen Landrekeillä, pelattiin finaali, kevätfinaali ja se oli 10 000 euroa. Sitten viitoskausi Alsu-Expoilla taas keväällä, tai anteeksi, syksyllä oltiin, ja 10 000 euroa palkintopotti. Kutosliika 20 000 euroa 19 vuonna. Sitten 19 vuonna syksykausi oli 40 000 euroa. Ja sitten me päästiin meidän huipennukseen. 2020 vuoden kevään kauden kausi 8 price pooli oli 50 000 euroa. Meidän kaikista isoin price pooli. Ja siellä kohtaa mentiin kovaan. Oli kilpailu, oli Elisa, oli Telia, oli kaikkea, oli tosi kova kilpailu ja siinä kohtaa esportsissa oli tosi paljon rahaa. Ei nyt tosi paljon, Suomen mittakaavassa on nyt aina ollut vähän rahaa, tai maailman mittakaavassa Suomessa on ollut tosi vähän rahaa. Mutta siinä kohtaa niin kuin kumminkin oli huomattavasti, 2020 vuonna oli huomattavasti enemmän rahaa kuin mitä oli 16 vuonna jaossa. No siitä sitten lähti, että no se 2020 on tosi jäänyt ehkä isoimmaksi CS-vuodeksi ja siitä ja kohtaa yhdeksäs liika lokakuussa 2021 jaettiin 12 500 euroa. Ja tällä hetkellä toistaiseksi viimeisin liika kausi 10, joka päättyi viime vuoden joulukuussa, eli 2022 joulukuussa, ne niin oli 5000 euroa. Eli 10 liikaa ollaan tässä pyöritetty ja siinä 2020 vuoden kesän jälkeen ollaan nyt valitettavasti joututtu vähän vetäytyyn takaisin, koska rahaa on huomattavasti ollut enää vähemmän jaossa. Ja Sehän oli se, että koronavuonna, vaikka siiskö tosi moneen alaan kovaa, niin eSportshan oli ehkä niitä harvoja aloja, mitkä oli selkeitä voittajia siinä. Tosin se oli myös se, että moni yhtiö veti markkinointirahansa pois, Vaikka ihmiset pelasivat, ihmisillä oli aikaa katsoa eSportsia, katsoa Twitchiä, YouTubeen mitä tahansa, niin kumminkin firmojen markkinointia vedettiin alaspäin, joten se jaossa oleva raha oli huomattavasti pienempää. Ja mitä varten 2020 vuonna me pystyttiin jakamaan nämä mahtava palkintopotti esimerkiksi CSS, oli se, että koska nämä diilithän oli tehty jo 2019 vuonna, eli yleensä ne oli lyöty lukkoon niin kuin aikaisempana vuonna se seuraavan vuoden diili. Ja siinä taas sitten 2020 vuonna, eli siinä juuri tänä haastavana vuonna, lyötiin sitten nämä 21 vuoden diilit, jolloin sitten moni yritys oli vetänyt taas markkinointibudjettia huomattavasti alaspäin. Tällä hetkellä siis, ja tällä on tulossa kausi 11, joka nyt taas tulee ehkä vielä. Nyt on huomattavasti moni on esimerkiksi mennyt konkurssiin. Suomesta on mennyt muutamia tiimejä konkurssiin. Maailmalla on mennyt isoja yhtiöitä tai joukkueita, on lopettanut joukkueita, niitä on mennyt konkurssiin ja niin edes. Raha on jaossa huomattavasti vähemmän. Ja meillähän on muitakin pelejä. Valoranttia me ollaan tehty tosi paljon nyt viime aikoina. Se ei ole mikään suuri rahasampo, se on hyvä tämmönen oma niche, missä me nyt ollaan suht vahvoilla. Toinen tämmönen sama on Rainbow Six, kun meillä on taas nyt pelijulkaisia, on tosi hyvät välit ja me ollaan tehty heidän kanssa tosi paljon yhteistyötä. Mutta se on taas tämmönen ehkä niche peli, että Suomessa CS on tosi iso esports peli, tällä mistä löytyy katsojia ja pelaajia. Esimerkiksi varmasti League of Legends, 2 tuota, kakkonenkin on pelejä, mikä Suomessa kiinnostaa esports, kiinnostaa, mutta siellä on taas joukkueita, eli me ei voida kauheasti järjestää mitään turnauksia ja liikoja näille joukkueille, ja joten me ei voida sitten tuottaa sitä sisältöä, johon me voitaisiin myydä sitä näkyvyyttä. Mutta mitä nyt taas tulee tällä, jos me nyt mietitään, että me ollaan nyt lähetty sieltä 2016 vuodesta asti, niin 2023 vuosi on kyllä toistaiseksi ollut meille kaikista hankali. Liikevaihto, liikevaihdon kerryttäminen on ollut huomattava, huomattava vaikeaa. On tosi vaikea olla taas saada, yhteistyökumppaneita mukaan. Esports on menettänyt kiinnostustaan. Sitten on ollut nämä taloushuolet, mitä on inflaatio ynnä muu, on vetänyt markkinointia alaspäin. Niin ainakin meidän kohdalla tämä on ollut ja tulee olemaan tosi haastava vuosi. Mitään kirvestä ei olla heitetty kaivoon. Edelleen tehdään, tehdään juttuja. Meillä on edelleen yksi työntekijä töissä pystytään toistaiseksi ainakin maksamaan palkat ja ja paljon yritetään, yritetään myydä, yritetään tuottaa näitä meidän omia juttuja, tuottaa hyvää sisältöä, mutta ei ole helppoa. Ja varsinkin vielä kun itsekin tekee päivätöikseen muita hommia, eli näistä on sitten tämmöisiä, mitä tehdään illalla, viikonloppusi. Ja mitä nyt esimerkiksi tässä vuosien saatossa, kun on tullut oma perheen lisäystä ynnä muuta, niin sitten taas olla iltoja, viikonloppuja pois tehdä e-sports-juttua, niin on toki vaatinut sitten uhrauksia niin itseltä kuten myös perheeltäni ja kiitos heillekin siitä. Mutta ei niin kuin, mutta ainakin on saanut toteuttaa unelmaansa yrittäjänä ja tietää, minkä rankkaa ja Vaikeita se yrittäjä on. yrittäjyys on jo. täytyy myöntää, ettei tässä niin kuin rahoiksi ole saanut lyötyä, mutta paljon on kokemuksia saanut. Ja onhan tässä nyt tietyllä tavalla kukaan se turvaverkko, kun on päivätöissä, niin sieltä se raha tulee, että tämä on nyt taas tämmöistä intohimoa ja tommoista, mutta olisin sitten tietenkin toivonut, että tässä kohtaa seitsemän vuotta aloituksen jälkeen oltaisiin ehkä jossain eri asemassa kuin nytten taas, kun, kun alalla menee huonosti ja markkinointibudjettia ja on vedetty alas, niin on tämmöistä kuitenkin taistelua. Niin, että ikinä ei olisi ollut semmoista oloa, että ei joutuisi jatkuvasti taistelemaan sitä markkinaosuudestaan tai että et olisi voinut ikinä jäädä laakereilleen lepää. Että aina kuitenkin olisi toivonut, että olisi enemmän aikaa ja mitä pystyisi panostamaan tähän hommaan, että tämä pyörisi ja niin kuin tässä olisi paljon potentiaalia niin paljon enemmän, mitä pystyisi tekemään, jos olisi sitä no, aikaa, pääasiassa aikaa. Resursseja sinänsä ei tarvisi niin kauheasti, ehkä välttämättä tarvisi rahaa tai muuta. Toki, jos olisi niin paljon rahaa, että pystyisi palkkaa jonkun tekemään niitä, niin ehkä sitten. Mutta niin kuin se, että jos olisi vain itsellä enemmän aikaa, mitä pystyisi tekemään, niin tätä pystyisi varmasti vielä niin kirittää huomattavasti korkeammalle tasolle. Mutta tämä nyt on ainakin sillä, että on ainakin saanut kokea tätä yrittäjyyttä ja mitä se tarkoittaa tehdä kirjanpitoa. Pitää yrittää jonkinlaista budjettia pitää, maksaa, yrittää muistaa maksaa joka kuukausi palkkaa vakuutusmaksut ynnä muut. Mutta ei tämä nyt ainakaan rahasammuksi osoittautunut, osattautunut, että ei ole vielä Teslaa, Teslaa pihassa pihasta tämän eSports-homman ansiosta. No, tämä oli nyt vähän tämmönen höpöttelyvideo. Joo, en tiedä tykkääkö tätä katsoa, kuka, jaksaako kukaan tätä katsoa loppuun asti. Ehkä mä voin vielä avata enemmän tätä eSports-hommaa, vielä enemmän auki, mitä me ollaan tehty. Joskus joutuu kertoa, että mitä me ollaan. Esimerkiksi mä oon tehty NHL, FIFA, Brawl Stars ja Bubkia, tosi paljon kaikkia juttuja, meillä on ollut eri yhteistyökumppaneita, tietenkin tosi paljon firma edelleen pyörii ja mä tämmöisiä niin tiettyjä asioita en, en avaa kauhean syvällisemmin muuta kuin omia ajatuksia ja fiiliksiä, mutta tämmöisiä yhteistyösopimuksia, kumppanuuksia, mitä alalla on tapahtunut tälläinen suljettujen ovien takana, niin näin valitettavasti jääviä tänne mun korvien väliin, kun ollaan edelleen aktiivisesti tässä alalla. Mutta jos jaksoit katsoa tämän videon tänne asti, jos tulee jotain kysymyksiä, mä tietenkin voin aina katsoa, jos tulee paljon kysymyksiä ja tehdä niiden kysymysten pohjalta sitten jonkinlaisen uuden videon, jossa mä sitten vastaan näihin. Mutta tämä oli vähän ehkä tämmöinen b video. Me, jos on kysyttävää, pistäkää kommentti kommenttikenttää. Me tehdään kumminkin normaalisti semmoisia bisnesvideoita, sijoitusvideoita enemmän, ei tämmöisiä Jussin b ajatusvideoita Mutta nähdään seuraavassa videossa. Moro!